Petteri Pennanen, joukko on palannut hiljalleen lomilta. Miltä se lomailu maistuu pitkän kauan jälkeen? Hyvältähän lomailu maistuu aina tietyn aikaan, mutta mukava oli tulla myös takaisin, että totta kai aina siinä on kumminkin sen verran aikaa lomailla, että mukavaa myös tulla takaisin, mutta loma maistuu aina varsinkin tuommoisen kauan jälkeen, niin hyvältä. Reilu viikko nyt harjoituksia takana, miltä se vauhti on sille harjoituksen näyttänyt? Hyvältä, että kaikilla on aina paljon intoa, kun tullaan takaisin tuolta reeneihin, ja tietysti tuo Kuopion hallin ei niin mukava alusta, niin lisää tavallaan semmoista vauhtia ja kaikennäköisiä tilanteita mukaan, mutta hyvä meininki on ollut, tosi hyvä. Tunnut löytävän Rasmus Karjalaisen aika hyvin tuolta harjoituksissa. Miltä uudet kaverit Rasmus ja Tapio on vaikuttanut? Joo, no Tapio ei ole kauan vielä kerinyt olemaan, mutta on kyllä ollut niiden ennakkotietojen mukana, mitä itsellä oli, että hyvin avaa peliä ja rauhallinen ja vahva poika, että varmasti tulee olemaan paljon illoa ja rassa on tietysti. Oli jo marraskuussa mukana, niin on ollut aika positiivinen yllätys itselle, että en hirveästi niin kuin viime kauan aikana kumminkaan sitä tullut tuolta nähtyä muuta kuin tietysti näin, että maaleja tehnyt, mutta on kyllä lahjakas jätkä ja hyvä tekemään maaleja, että varmasti tulee antamaan meille aika paljon ensi kaudella. Viime kaudella sinut nähti usein tuolla vasemmalla laidalla, nähdäänkö tulevalla kaudella rooli vähän enemmän keskellä? Jaa, en osaa tässä vaiheessa sanoa, että ainakin nyt harjoituksessa on ollut paljon siellä vasemmalla puolella, mutta se varmasti tässä kevään aikana selkeytyy sitten. Edelliskauden kapteeni Sebastian Sorsa lopetti uransa. Millaisen aukon Seba jättää tuonne pukukoppiin ja asetellaanko kapteenin nauha jälleen Pennasen käteen? Totta kai Seba on iso persona ja kokenut jätkä, niin totta kai se jättää paljon niin kuin sillä puolella tilaa sinne, mutta se on samalla nyt taas kun Seba lähtee pois, niin muille semmoinen homma, että pitää nostaa niin kuin sitä vastuunkantoa ja semmoista johtamista niin kuin joukkueen sisällä, niin sitten muiden pelaajien ja saa nähdä kuka sitten tällä kaudella sitä kantaa, mutta se ei ole ehkä nyt tässä vaiheessa vielä se tärkein juttu. Peli huomenna Jyväskylässä, nähdäänkö Petteri Pennanen kokoonpanossa ja mitä odotuksia sulla on pelistä? Joo, tarkoitus olisi pelata pitkän tauon jälkeen. Ja se on kiva, että ei ole pelattu nyt pitkään aikaa, niin ensinnäkin saa yksi peli ennen Suomen kapin alkua alta pois. Ja niin kuin sanoin just, että pitkän aikaa ei ole pelattu, niin se voi myös näkyä niin hyvässä ja pahassa. Että varmasti into ainakin kaikilla on pelattu. Suomen Cup tosiaan alkaa ensi viikolla. Minkälaisia tavoitteita joukkueella on Suomen Cupia ajatella? Ei olla sen tarkemmin puhuttu vielä Suomen Cupin tavoitteista, mutta totta kai niin kuin, jos tuommoisen kilpailun osallistuu, niin se haluaa voittaa. Että se on varmasti selkeä, että tuossa niin kuin mennä päätyy asti, että tuo lohkosysteemi on omalaatuinen järjestelmä, mutta se on kumminkin siinä mielessä selkeä, että siinäkin täytyy voittaa niitä pelejä. Että se on selkeä tavoite, että alkaa voittamaan heti niitä pelejä myös. Entäs omat henkilökohtaiset tavoitteet talvikaudella? Pysyä ehjänä ja saa hyvää tuommoinen valmistautumiskausi, että nyt on kumminkin pari edellistä talvea ollut enemmän semmoista, että tarkoitus vaan tehdä niinku oheisjuttu, että pysyy ehjänä ja aikaisempien vammojen kautta niinku niitä hoitaa, mutta nyt oikeastaan ensimmäinen talvi, että pääsee ihan puhtaalta pöydältä aloittamaan ja voi mahdollisesti tehdä vähän muitakin juttuja sen lisäksi, että se on varmaan se, että pysyä ehjänä ja sitten vähän tehdä uusia juttuja, mitä nyt ei ole muutaman vuoteen pystynyt tekemään. Kuopion hallilla viime talvena lähes täynnä. Millä lupauksella sä saat tämän tänä vuonna täyteen? Paljon viime vuonna 9-1 oli yksi peli, niin yritetään tehdä tänä vuonna vielä tasaluvut täyteen, että jos 10 tulisi jossain pelissä.